muusikon työn erityispiirteet sekä amatöörityö. Tänään on tammikuun 12. päivä 1995 ja haastateltavana on Pärre Hörars. Kertoisitko tuosta alusta näitä tämmöisiä henkilötietoja, joissa on numeroita ja paikkakuntia ja muuta? Joo, syntymäaika on 4.10.24. Syntymäpaikka on Vaasa. Vanhemmat isä oli koulun vahtimestari. Veli ja sisaria ei ole. Joten näistä musiikkikytkennöistä niin isäni oli toiminut nuorempana soittokunnan tehtävissä. Hän oli kantasoittaja siis. Aha. Joo. Sotilasmuusikko. Hän sen sitten jätti ja sitten hän siirtyi Vaasan orkesterin klarinetistiksi. Eino Haipuksen aikana vai? Ei, huomattavasti aikaisemmin. No, aika huomattavasti. Huomattavasti. Okay, no. Tämä on ollut 30-lukua. Aha, just. Ja vielä vähän 40-lukua. Ja joka tapauksessa hän oli erittäin innokas musiikkimies ja niin hän pani minut sitten ihan pikkutselina 6-7 vuoden ikäisenä oppiin. Tämä oli kytkentä. No sitten tämän soitoharrastamisen aloittaminen. Tässähän se jo tuli ja soitin oli viulu. Ja syyhän oli ennen muuta se, että isä oli niin tavattoman kiinnostunut musiikista laajemminkin. Ja sä otit yksityistunteja Vaasassa joltakin. Otin, juu, siellä semmoinen, oikeastaan tanskalainen kaveri, jonka nimi on Mikael Seen, jonka hoidossa olin kyllä aika pitkään sitten ihan vuoteen. Ja mikä olisi mahtanut olla 67 jotain tuommoista, niin silloin hän siirsi minut, Vaasassa oli saksalainen kaveri, joka oli Franz Hase. Niin. Hänellä mä olin sitten, kunnes 39 minut sitten lähetettiin Helsinkiin opiskelemaan Erik Kruunvallille. Tästä Hasesta puheen ollen, niin oliko hän tämän Erkki Hasen ja sitten myöhemmin tämän pojan esi-isä, sitten tämän Tapio Hasen, joka kirjoitti Jatsistakin? Sitä en todellakaan tiedä, mutta mä ymmärtäisin kyllä, että sitä nimeä ei kanna kyllä muut suvut kuin. Joo, se nimittäin tämä farmasian professori Hase soitti Pasuunaan. Niin. No koska, niin tämä Hase-juttuhan nyt ei kuulu tähän asiaan muuta kuin ehkä sen pojan osalta, joka kirjoitti nimimerkillä Hekle ja Jekle yhdessä tämän Lauri Cederbergin kanssa juttuja Jatsista lehteen. Okei, no koska sun oma jatsisoittos alkoi? No se oli silloin sodan aikana, ilmeisesti jatkosodan aikana. Mä olin silloin takaisin Vaasassa, olin siellä koulussa ja me siellä kavereiden kanssa ruvettiin sitten kuuntelee levyjä ja ne vaikuttajat olivat lähinnä Sven Rasmussen ja sikäli kun oikein muistan, niin Goodman. Just. No entäs sitten suomalaiset kaverit? Ketäs siinä sitten sanoit, että kuuntelitte poikien kanssa levyjä, niin ketäs? No ne oli ihan vaasalaisia koulu tovereita. Lähin kaveri oli
nimeltään Åke Veijola ja hän soitti pianoa ja sitten myös bassoviulua. Mutta hän sitten ei jatkanut kyllä ollenkaan tätä hommaa. Niin. Eikä muusikon uraa sen kummemmin, vaikka lahjo olisi kyllä ollut ihan riittämiin. No sitten tästä niin, sä kysyit siitä, että mitkä nyt asiat muuten vaikuttivat tänne niin. Jatsikuuntelemiseen, niin mitä mä siihen sanoisin, ilmeisesti niin me havaitsimme, että tämä oli varsin kiintoisa alue ja niinpä, niin meillä oli tyttökaveri kans mukana, joka oli sen verran varakas, että hänellä oli levyjä. Mm-hmm. Ja hänen kanssaan niin näitä kuunneltiin sitten. Mm-hmm. Meillä oli kyllä alussa jopa jotain kirjoitettua. Oli muistaakseni semmoinen juttu, joka myös oliko se Svenska Jazzkvintetten, jotain tämmöinen. Ja ne oli jotain painotuotteita muistaakseni tehneet. Hyvin pienelle kombolle. Uh-huh. Että vasta myöhemmin sitten ryhdyttiin improvisoimaan. Ja no mihin kerro siitä improvisoinnin alkamisesta, koska se on aina tässä se kiintoisa kohta. Että tapahtuuko se niin kuin matkimalla näitä levyiltä kuultuja solisteja vai? No nimenomaan, ja mun osaltani, niin kyllähän Asmussenin soittotapa tuli hallitsevaksi niin, tavallaan. Ja jakotapa ja, juu, ja juu, soundi. Ja kyllä, fraasit ja näin poispäin. Että kyllä se oli selvää niin kuin jäljittelyä, niin kuin kaiketi usein onkin. No siinä vaiheessa kyllä mä pikkuhiljaa sitten otin tuon klarinetin tuonne tämän vilusoiton ohjeen. Se ei nyt riippu siitä, että niin kuin mä kerron, niin isä oli klarinettisti. Niin, että oli soitin kotona ja ei hänellä ollut mitään vastaan. No. Ja sehän oli kyllä. Ja osasi vähän opettaakin. Ja. No juu, mutta en mä pitänyt sitä kovin vaikeana kyllä siinä iässä. Niin. Silloin oli kaikki helppoa. Kyllä. Ja näin ollen niin muistaakseni isällä olikin ylimääräinen klarinetti, niin joo, ei joo. Siinä ollut mitään hankintoakaan välissä. Joo. No koska se foni tuli kuvaan? Kyllä, sekin tuli sodan aikana sitten kuvaan, niin tuli semmoinen vaihe, että mä rupesin käymään tanssimusiikkikeikoilla. Mm. Siellä oli Vaasassa oli useita bändejä ja siellä nyt ei soitettu jatsia, vaan siellä oli painosovituksia. Toki jonkinnäköisiä foxtrotteja taisi olla, mutta ne oli kyllä iskelmän tyyppisiä. Joo, kyllä. Senä sovitukset sillä ei ollut itse asiassa mitään jatsin kanssa tekemistä. Mutta muistaakseni silloinkin mä rupesin kokonaan saksofonin soittamaan, koska isällä oli semmonenkin. Niin. Ja niin. Hänen instrumenttivalikoimaan. Niin, hänkin oli käynyt tanssikeikolla. Joo. Puhaltajana. No niin, sulla ei sitten tuohon hankintapuoleen ei kulunut aluksi paljon rahaa. Ei kulunut. Figelin osto oli, vai oliko hänellä sekin valmiina? No, joka tässä mä sain Figelin, ja se ei ole mikään iso hankinta. No niin, ei kyllä joo. Ole Amatia alue. Joo, vielä yksi kysymys tuolta kotoa, että kun isänsä oli sotilassoittaja, niin oliko hänellä joku suhde jatsiin, joka olisi vaikuttanut sinun? Ei ollut, ilmeisesti ei laisinkaan. Ei minkäänlaista suhdetta, joo, sehän on. Joo. Mutta ei myöskään kielteistä siis. Ei, toki. Okei, no sitten miten tämä jatsin opiskelu ja harjoittelu, niin se oliko se itse opiskelua Vaasan aikoina? Näin ollut ja sitten jatkossakin, kun
sodan aikana me jouduin sitten väkeen ja tuonne Dragsvikiin ja siellä mä, siellä oli useampikin soittaja Helsingistäkin, muun muassa Äkäkats ja Börje Sundgren ja mitä ne oli ja niiltä sain tietenkin vaikutteita ja jossain määrin soitettiin yhdessä. Ei kovin paljon sentään, mutta varsinaista jatsin opiskelua en muista niin kuin harrastanut kovastikaan, jonkun verran niin kuin musiikin teoriaa, soitoppia tämmöistä niin kuin katsottiin. Koska mä en ole soittanut, vasta aikuisena mä oon soittanut jonkun verran kosketin soittimia, mutta se oli mulle vierasta hyvin pitkään, koska pianoa ei koskaan ollut eikä, eikä haitarikaan hankkiin. Olis tää siis sointujen omaksuminen, niin perustuuko se sitten siihen, että sä tunsit niitä biisejä levyltä ja olit kuullut, korva sanoo, kuinka se no, menee? Oikeastaan vai? Eikö, se kävi aivan päinvastaista tietä, että semmoista generaalipassopohjaisista systeemistä rakentui. No sä, tuota, oliko sulla siinä vaiheessa, kun sä kiinnostuit jatsista, niin oliko sulla vielä nämä viuluopinnot, klassiset viuluopinnot menossa? Kyllä. Kyllä vaan. Mutta se oli jo silloin, kun sodan päätyttyä muutin Helsinkiin, niin silloin tuota, mä olin jo aika lailla jo keikkamuusikko. Ja tuota, sitä ehkä voi puhua myöhemmin, mutta kyllä jatkui sitten tämän viulunsoiton opiskelu jonkun aikaa, kun sitten jollain lailla motivaatio kuitenkin häipyi. Ja paljon ehkä se johtuu siitä, että mä silloinhan mä opiskelin lakia ja varmaan tuli niin paljon puuhaa. Että näin ollen niin mä ajaudun jälleen tuonne niin konserttimusiikin puolen ja soitin eri orkestereissa. Joo. Siis Helsingissä? Helsingissä, joo. Jaha, tää on semmoinen vaihe, josta mä en oo tiennytkään, koska mä tulin vasta 50 Helsinkiin. Tuota, soitit siis oopperassa vai muun muassa silloin, kun mulla oli sijaisuuksia esimerkiksi Helsingin kaupunginorkesterissa, koska kaupunginorkesteri soitti silloin oopperassa. Niin, aivan oikein. Joo. Silloin... Kauanko sitä kesti, sitä vaihetta? No tätä vaihetta on ollut ehkä 3-4 vuotta jotain tuommoista, mutta samanaikaisesti niin mä kiinteämmin soitin semmoisessa orkesterissa, jonka nimi on Helsingin teatteriorkesteri, jossa mä olin konserttimestarina ja hoidettiin tämmöiset operettinäytökset näissä teatterissa. Joo. Se oli vähän niin kuin yhteinen kaikille teattereille. Ja jaettiin aina tarpeen mukaan. Taulit kerran vuodessa oli. Oliko se kiinteäpalkkainen? Se oli keikkapalkkainen. Kuka sitä muuten johti? No ne oli teatteritten kapellimestareet. Mutta meillä on sitten kyllä sellainen vakavampikin tavoite siinä, että kerran vuodessa pidettiin, vähintään kerran vuodessa oli konsertti, jossa tarkastettiin tasoa ja näin, se oli Jussi Jalaksen. Tuota, mennään takaisin sinne Vaasaan. Mähän olen sieltä Pohjanmaalta kotoisin ja aloitin varsinaisen kun semmoisen soiton, jossa oli jotain tekemistä jatsin kanssa, niin heti silloin sodan jälkeen ja kierrättiin tietysti ympäri Pohjanmaata ja aina silmä ja korva kovana seurattiin vaasalaisten edesottamuksia. Ja tuota, mä muistan 46 tai 7, ei ollut keikkaa, mä menin Seinäjoen urheilutalolle ja siellä soitti joku vaasalainen bändi ja se oli suuri musta kundi, joka soitti viulua aivan mielettömällä frenesillä. Ja tuota, vaikka siihen aikaan ei ollut vahvistimia, kun se tuli sinne eteen ja tuota, huojus, eli se oli vähän niin kuin mustalaisen näköinen. Satutko tietää, mä oon metsästänyt tämän kundin nimeä, mutta kukaan ei.
Suuri musta. Suuri musta mies, valtava voimakas ääni ja soitti, ei niinkään jatsia kyllä, en muista, mutta tämmöisiä kuin Ennen kuolemaa ja että tämmöisiä biisejä, siis ihan mielettömällä meiningillä. Toi on mulla uutta jo, siis siihen aikaan mähän en asunut Vaasassa, että ehkä tästä syystä. Mutta se nyt nähtävästi ei ole ollut joku siis alkuperäinen vaasalainen, koska se siinä tapauksessa olisi varmasti tuntenut, jos hän on tullut sinne muualta jostain. Sitten oli toinen kaveri, joka oli muistaakseni Westerlund nimeltään, jonka kanssa oli armeijassa yhtä aikaa, ja se soitti semmoista Asmussen tyyppistä musiikkia, mutta häntäkään sitä voi ehkä tuntea, koska sä oot lähtenyt heti sodan jälkeen. En tunne. Joo. No niin, sitten sä oot tehnyt 40, mitä se oli, 70, olit mukana ensimmäisessä jazz-levytyksessä. Niin kuulemma, joo. Noitahan on käyty nyt läpi eri yhteyksissä ja on löytynyt jotain materiaalia ja nyt varmaan paikkansa. Ehkä tuommoisen liitteeksi tähän, niin kun mä tulin 45 syksyä tänne Helsinkiin, niin silloin mä sain heti työpaikan. Siis Jaakko Vuormallahan oli kiinteä bändi. Ja minä vuonna? 45 niin, syksyllä, joo. Ja siellä nyt soitettiin sen ajan tanssimusiikkia. Mutta siis Jaakollahan oli jazz-harrastuksia ja sen kautta me joudun mukaan sitten erityyppisille jazz-keikolle, missä oli nämä kaikki hyvin tuntemun juuri Häkä Kats ja Heikki Lindström ja oli siihen aikaan ja oikeastaan sen kautta me joudun sitten soittamaan jazzia enemmänkin. Ehkä etupäässä viulua, mutta myös klarinettia. No, muistatko sä tuota ensimmäisen julkisen jazz-keikan? No oikeastaan ei. Mutta se on saattanut olla niitä Balderin keikkoja. Joo. Mites miten sä tämän Jaakon tapasit? No hän kävi Pohjanmaalla kiertueella ja siinä yhteydessä tutustuin. Ja oikeastaan se oli ennakkoon sovittu, että kun mä tuun Helsinkiin, niin... Joo. Olet kuuntelemassa heitä ja tapasitte takahuoneessa ja juttelitte. Joo, Jaakkohan oli hyvin merkittävä niin kuin promoottori niin oli. Silloin, kun hän oli into päällä ja kokosi näitä erilaisia kokoonpanoja. Olit sä sitten niillä hänen kiertueillaan, kun hän sitten suuntautui eri puolille Suomea aivan 48 asti? Kyllä mä jollakin olin. Kyllä. No minkäslainen siitähän on kaksi levyä, 43 ja 44 tehdyt levytykset, joissa sä et muistaakseni ole mukana. Ei varmaankaan. Niin ne on semmoisia pikalevyjä, jotka on mennyt hyvin huonoon kuntoon. Mutta saa niistä jonkunlaisen käsityksen. Mutta sitten on kuvia, joissa on Olli Bori ja sinä ja että siellä on kolme fonia ja trumpetti ja onko siinä basuunakin ja komppi, niin mitä sä sanoisit niin kuin sen siitä niistä kokoonpanoista, niiden jatsista? Mikälainen muistikuva ja mielikuva sulla on? No mulla on semmoinen muistikuva, että me soitettiin vallan niin kuin painosovituksia. Oliko siellä edes kooruksia? Mä en ole ihan varma. Joo. Mutta sikäli kun muistan, niin varsinkin tämä puhelinporukka oli varsin harjaantunut, että teemat kyllä sujuu. Tämä on mun muistikuva. Joo, sehän oli tämä Kiiski, joka siellä soitti trumpetteja, hän oli sotilassoittaja, erittäin vakuuttava pohja. Se on hyvin tärkeää tuollaisessa jengissä. Joo, mä muistelen, että joku sanoi, että se elääkin vielä. Ja oli jossakin töräyttänyt, jossakin häissä töräyttänyt torveen.
No tuota, kuinka paljon sä kävit keikoilla niin kuin, ja minne, mihin vuoteen asti? No, sen mä muistan varsin selvästi. Se oli vuoteen 65. Aha. Joo. Niin, se lopetit sä siihen Melakosken ekin kyllä. Hienoon kokoonpanoon. Aha. Tai itse asiassa ekihän hieman aikaisemmin lopet homma. Ja Villehän oli promoottori. Ville kanssa. Joo. Mutta itse asiassa se, että mä lopetin sitten 65, niin johtui myös siitä, että mä menin silloin naimisiin ja päätin niin kuin muuttaa elämäntyyliä. Ja sitä paitsi mun tuolla päätoimenalalla oli sitten vakiintunut hommat, niin että se alkoi olla vähän vaikeeta senkin takia. No tuota, mitä siihen sitten mahtuu siihen 50-lukuun, mitä bändejä? No 50-luku, niin silloin mulla oli kaikki semmoinen vaihe, että mä soitin kapakoissa aika paljon ja silloin mä itseni kun vedin. Aha, niitä. Joo. Kalastatorpalla Kulosaaren kasinolla. Se oli tää Tom Hertelli, joka oli managerina. Joo, aivan. Ja hänen kauttaan, niin just, mulla oli tämän tyyppisiä töitä. Just, joo. Ja hänen kauttaan niin saatiin silloin Melukoskin bändisätinä Valtamerin keikat. Just, joo. Ne oli aika hienoja. Se oli ihan kiva homma. Herrasmies hommaa. Ja... Missä soitit Olympiakesänä, joka oli semmoinen suuri jazz-muusikkojen työllistäjä kesä? Mä luulen, että mä niihin aikoina oli Toivo Kärjen kanssa aika tiiviisti. Niin, joo. Joo. Sä kävit hänen tiilin ja näillä kiertueilla. Kyllä. Joo. Koska ne alkoi? En kyllä ihan muista, mutta juuri tuo 52 oli ilmeisesti semmoinen vuosi, joka kierrettiin aika paljon. Mitäs Toivohan oli hyvin niin kuin jazz-minded, vaikka hän tietysti tarkasti tiesi, mitä yleisö haluaa ja käyttäytyi sen mukaan. Mutta mikä sellainen kokoonpano teillä oli näillä kiertueilla? Se nyt vähän vaihteli. No, Topihan soitti tietysti itse hanuria ja basistit. Vähän nyt vaihteli, sen mä muistin, että Klaus Salmi niin oli siinä mukana. Joo. Ja... Siis basunistina. Ei, hän soitti bassoa. Hän soitti bassoa. Kontrabassoa. Ah, joo. No sitten rumpalina, siinä oli aika paljon tämä Harri Kruun. Tämä, joka on Vaasassa nyt. Just. Hän oli mukana. Sokea. Toki tykkäsi hänestä ja hänellä oli. Joo. Aivan resulla. Joo. Oliko Ossi Runne? Ei missään. Ei siihen aikaan enää. Hän oli siellä ennen. Joo. No mitäs siellä? Saitteko soittaa jatsia tai halusko Topi jotain? Kyllähän me jotain niin kuin Foxtrotteja niin, soitettiin niin, jo. Näin, kylläkin joo. No niin. Tuota, siis, ja sun mainitsit jo tuon pääammatin, sä siis valmistuit 53 lakitieteellisestä. Ja tuota, koska sä menit sitten sen mukaiseen ammattiin? Kyllä, välittömästi. Välittömästi silloin. Siis silloin tämä käräjillä istuminen työtuomiokunnassa ja näin. Joo. Ja heti kun se päättyi, niin mä siirryin sitten Helsingin raastuvan oikeuteen. Just jo, että se on, sulla on ollut niin tavallaan yksi ura sillä. Kyllä, kohtaa. Ja joo. No mites tämä työ ja keikkasoitto ja jatsisoitto, miten ne klaffasivat yhteen? No ensi alkuun niin mulla oli aika kevyt homma siellä sillä lailla, että mä en ollut niin kiinteästi niin kuin päivittäin kiinni, vaan se oli enemmän urakkatyötä ja tämmöistä pöytäkirjatyötä. Joo. Se oli hyvin helppo yhdistää. Joo. Kunnes sitten tuli niin kuin seuraava aste,
tuli kun noukisnois mieheksi, jolla heti oli 3 perää kiinni, niin silloin niin. Se käytännössä vaikeutui. Joo, kyllä. Mutta on usein kysytty, että miten nämä vanhemmat kollegat suhtautuivat näihin harrastuksiin. Ei niinkään ehkä jatsin soittoon, koska sitä nyt ei tiedetty, mutta kun mä olin pop-musiikkimaailmassa, siinä vaiheessa vielä aika näyttävästi näköisellä, niin on kysytty, että miten ne suhtautuivat, ja kyllähän joillakin oli vähän varauksia. Joo, siinä nyt ei, siitä ei kannattanut välittää, koska kaikkihan sujuu siinä omalla painollaan, ja nämä nimitykset niin tehdään tavallisesti virkaajien perusteella, ettei se päässyt haittaa. Just, joo. Mä oon ollut joitakin, säkin varmasti muistat Risto Järviön esimerkiksi, niin, kyllä. Niin hän oli esiintynyt TV:ssä. Ja meni sitten edustamansa yrityksen asioissa Valkeakoskelle. Siellä oli sanottu, että me emme osta taiteilijoilta. Että siinä vaiheessa hän rupesi sitten miettimään, että pitäisikö tämä julkinen soittaminen. Onko sulla jonkunlainen kuva siitä, että olisi tämä niin kuin oikein asenne, ajan aikaan liittyvä asenne? Kyllä ilmeisestikin tietyissä piireissä kyllä niin kuin annettiin kyllä hyvin vähän arvo niin jatsilla kuin populaarimusiikille kauttaaltaan. Kyllä minusta tuo oli selvästi havaittavissa. Se kyllä jännä, että siitä ei niin hirveän kauan ole aikaa siitäkään vaiheesta, että tänään kai sitä ei enää pidetä ollenkaan sopimattomana. Joo, sä mainitsit tuon populaarimusiikin, niin susta tuli sitten levylaulaja. Nyt mä ensin kysyn, että lauloitko jazzmusiikkia? Mä tarkoitan levyllä, mutta yleensä, tai jos laulat levyllekin, niin kerro sekin. No en ole levylle laulannut ja muutoin keikoilla ja noin, niin jossain määrin näitä nyt aivan tavallisiin pevegriinejä niin. Lauloin. Mutta oliko se nyt jatsia sitten vai ei, niin mut kyllä kai ne on jatsiksi katsottavaa, vaikka rajanveto on kyllä siinä aika mielenkiintoinen. On se aika, joo. Joo. Onko yhtään semmoista levyä, jonka taustalla esimerkiksi soittaisi kooruksia ja näin, kun meillä on tämä jazz-levy, laulaja-levy tekeillä. Siinä What is this thing called love-issahan sä et laulanut, vaikka se oli jonnekin kirjoihin merkitty, sinut myöskin vokalistiksi. Aha. Mutta siinähän ei lauleta. Ei. Joo. Niin, että onko sulla Ei ole. Joo. Ei niissä kävisi, niissä Two Sleepy People ja kaksi unista ihmistä vai mikä se. Joo, ei, siinä oli vieno toisen taustan tekijä. Joo. No niin. Mitäs sitten, jos puhutaan tästä sivuammatistasi sitten, eli tästä soittamisesta, niin oletko sä säveltänyt tai sovittanut musiikkia? No, oikeastaan ei. Mä oon joskus jonkun semmoisen mainosmusiikipätkän tehnyt, mutta siihen se rajoittuu. Ja sovituksia en ole kylläkään tehnyt jatsisovituksia laisinkaan, mutta esimerkiksi Melankosken bändin aikana mä tein joitakin tämmöisiä niin kuin lauluyhdytyksiä. Me harrastettiin sitä, kun siinä oli Laila ja sitten Esa Bettman, kun oli mukana keikolla, ja sitten Harry Sheeman, niin me laulettiin. Neljä. Joo, ja ne mä tein. Onko siitä pitää taltioita? Tuskin. Joo.
Mutta kyllähän te radiossa esiinnyitte. Sitä en muista, vaan nehän meni siinä kuukauden suosittujen mukaan niin kuin niin, ja ne oli maailman tuuliin. Ne oli suoria lähetyksiä, joita ei äänitetty. Joo. Siis TV. Niin. TV-lähetyksiä, joo. Niistä kyllä tehtiin ne Ratakadulla, vai oliko se TV1? TV1. Ne Ratakadun pojat teki koko aika nauhoja. Aha, joo. Ja mullakin on esimerkiksi niistä Jamsessioista muutama äänipuoli, ja sehän on tietysti tärkeä. Se on sääli, jos ei niistä ole mitään jäänyt. Siitä puheen ollen, niin onko sulla mitään semmoisia nauhoja, jotka on niinku radio-ohjelmista otettu kotona kelanauhoilla tai kasetilla? Ei ole. Ei mitään. Nimenomaan mitä jatsia sisältäisi. Joo. Just. Entäs tuo kansainvälinen puoli? No, jatsmuusikona en oo esiintynyt ulkomailla, mutta mä oon sitten kyllä ravintolamuusikona ollut niin Ruotsissa eri vaiheessa. Joo. Ja sitten tämä meidän Melakosken keikka, jos näin sanotaan, niin sehän ulottui Länsi-Intian saariin asti. Niin. Kerros vähän siitä, mutta se on semmoinen juttu, josta ei paljon tiedetä. Kerro vähän siitä, ja minkälaista musiikkia soitettiin ja mikä oli yleisön reaktio? No mehän teimme työtä laivassa silloin, kun mentiin, kun ylitimme Atlantin. Joo. Ja sitten niin kun... Mainitsin vähän vuosilukuja ja tämmöisiä. No tää oli vuonna 59 koko homma. Mm-hmm. 3 kuukautta siinä meni ja me oltiin niin kuin 2 kertaa, mutta se oli yhteensä 3 kuukautta. Ja sitten tää laiva, sen nimi oli MS Stockholm. Mm-hmm. Tuli myöhemmin kuuluisaksi siitä, että se upotti tämän Andrea Doria. Ai jaa. Joo. Silloin meni kaikki hyvin. Ja tämä varastomo järjesti sitten New Yorkista käsin tuonne Karibian merelle tämmöisiä huviristeilyjä. Jaa. Ja se oli amerikkalaisia matkustajia. Ja siellä mä soitimme. Sitten me soitimme aika ahkerasti, siis monta kertaa joka päivä ja eri tapaista hyvin paljon viihdemusiikkia. Ja... No ketäs teitä oli? No siellä oli Erkki, sitten oli Harry Scheiman, Ville Katz ja Nisse Nordström. Joo, trumpet. Ja minä. Joo, hyvä koko. Kyllä me pystymme aika monipuolisen ohjelman saamaan ja nämä pojat oli kovin kyllä jatsista innostuneita, että siitähän soitettiin. Joo, kyllä. Joo. No mites tehtiinkö niitä varten omat sovitukset vai soittaa sitten? Ei. Tuttua tavaraa. Just sillä lailla, joo. Tuon viihdeohjelman puolella, niin se minä järjestin. Joo, aivan. Joo. No ja siinä sä soitit sitten lähinnä viulua. Joo. Ja klarinet. Kyllä. Niin, no siitähän tulee viulu ja trumpetti ja piano. Ja soittiko Harri muuten? Mä en ole koskaan kuullut. Soittiko se Jousella bassoa? Taisi se soittaa. Harri sitä paitsi, niin soitti ajoittain pianokin yksin hyvä, siis baarissa, koska meillä oli tämmöisiä jakoja. Joo. Juuri sitä kysyäkin, koska meillä nyt on tämä viimeinen levy, tämä 3. Niin siinä Harri Scheiman on pianistina Gusse Rössin bändissä vuonna 1955 Turussa. Ja muistamme hänet Espilästä, ja missä hän soittikin sitä pianoa. Ja. Hyvä pianisti, hyvä basisti. No miten yleisö suhtautui tähän teidän bändiin? Ja olitte sitten ainoa bändi sillä laivalla? Kyllä ainoa bändi. Joo. Kyllä me tultiin hyvin toimeen yleisön kanssa. Kyllä oli ihan kiitollisia. Oliko hyvissä tämmöinen kulttuuriero jenkkien? Ei. Tiesikö ne edes, että te olette Suomesta? Kyllä kai sentään. Niin. Joo. Kyllähän
varsinkin risteilyllä hän oli mukana ja aina joku semmoinen huvimestari ja kyllä hän kertoi nämä kaikki. Joo, se on ollut varmasti aikamoinen elämys sitten. Oli se. Mä lasin 7 kertaa niin New Yorkissa niin odottamassa niin menoa johonkin suuntaan ja me ehdimme kuluta aika hyvin nämä mistat siellä. No niin, joo. Olikin juuri tulossa, että, niin. Että tuota, mitäs luukkuja siihen aikaan oli 59 auki. No tämä Birdland tietysti oli nyt kuuluisia, siellä me oltiin useita kiertoja ja sitten me käytiin kyllä Harlemissa jossain paikassa varoituksista huolimatta. Niin. Ja, mutta hengissä se oli tavallisesti myöhään illalla ja mä en edes tiedä, minkä nimisiä ne oli. Mutta siellä oli kyllä kova meno. Joo. Mutta Birdland ei hyvin mieleen, koska se sijaitsi melko lähellä meidän niin laivan satamapaikka. Asuitte laivassa. Joo. Joo, että siellä käytiin silloin tällöin ja siellä nämä kuuluisuudet kuitenkin. Mitäs muistat? Tai keitä muistat kuunnelleen siellä? Mikä se oli se? Joo. Oliko se tämä Evans, tämä Gil Evans, niin oli silloin ilmeisesti aika poppia ja huudossa. Ja se oli kyllä elämys, se oli kyllä hurjaa bändi, mä sanoisin. Joo. Joo. Ja se, hänhän pystyi jatkamaan, nyt kun hän kuoli muutama vuosi sitten, niin 80-jotain-vuotiaana ihan loppuun asti. Ja hänen arrinsa ja bändinsä, niin ne oli ihan tämmöisiä up-to-date-bändejä, että hän ei kyntänyt mitään vanhaa sarkaa, eikä kuulunut lainkaan tähän kauppeisiin Ellington tämmöiseen niiden suurten ryhmään, vaan hän kehitti itseensä koko ajan. Niitäkin semmoisiakin on, että ei hän jämähtänyt siihen aikaansa, mistä hän lähti liikkeelle. Mitäs muita? No, mä en muista sitten, oliko siellä nimenomaan semmoisia, jotka olisivat ihan huipulla niin kuin mun niin muistikuvassa, mutta kyllä se aika paljon semmoista avantgardia siellä oli. Ne oli semmoisia, joista mä en ollut kuullutkaan, mutta kyllä mä ymmärtäisin, että ne yritti kerätä semmoista sakkia, koska se tuntui varsin modernilta kaikki se touhu. Joo. Sehän oli semmoinen murrosvuosi oikeastaan, ihan, ja murrosaika joka tapauksessa, mutta ihan murrosvuosikin, kun silloin tuli Ornette Coleman ja Archie Shepp ja nämä kundit, jotka kyllä räjäytti pankin, ne puolestaan kyllästyvät bebopiin, että se on liirumlaarum ja halus. Ja sieltähän sitten siitä porukastahan ne nousi sitten nämä Elvin Jones ja Coltrane ja Dolphy ja nämä, jotka sitten on... Ehkä juuri tuosta johtui se, että ei siellä ollut näitä vanhoja partoja niin, ja tunnettuja tyyppejä, vaan joo. Ne on ollut nämä. Joo. Että jos olisi noin jäljellä jotakin ohjelmalehtisiä tai tämmöisiä tai ilmoituksia, mutta ei sulla ole, että ei silloin tullut tautia. Sinne mentiin vain ovelle ja mentiin sisään. Charlie Parker soitti siellä. Sen mä muistan hyvin juuri sen takia, että mä niin kuin hiitin huomioon, että siihen se loi tuommoista mystiikkaa. Siellä oli jotain ihan oma fiilis siinä. Niin. Olisiko se hänen sen aikainen vaiheensa sitten, mutta se oli hyvin jännittävä jotenkin. Joo. Kyllähän nämä kaikki tämmöiset uudistajat, niin kyllähän niihin liittyy tämmöistä karismaattisuutta, semmoista selittämätöntä tai miksei selitettävissäkin olevaa voimaa, joka on suurempi kuin muilla. Joo. Ja olihan Dizzykin omalla tavallaan, siis tämä Aisa-pari, niin samalla tavalla vähän hypnotisoiva.
Että kyllä, niillä, kyllä se sieltä jostain tulee. Se on vaan sääli, että jos ajatellaan sitten niin jotain myöhempiä suuruuksia ja vaikka rockin alueelta kuin Jimi Hendrix ja tämmöiset nerot, niin sitten ne kuitenkin ne on niin kuin soittaneet toisina ihmisinä, koska ne on kaikki käyttänyt hirveästi brenkkua tai huumeita tai jotain. Että se niin kuin joskus arveluttaa tässä meidän ammatissa että, tai sivuammatissa, että nämä suuret jutut on usein tämmöisten kemioiden synnyttäviä. Että se on rauhallinen perhe, kiltti perheen isä, niin se harvoin tekee vallankumousta sitten näillä soiton alueilla. No sitten me ollaan puhuttu myöskin tämmöisestä niin kuin yhteiskunnasta ja jatsista ja tässä on nyt tämmöisiä kohtia kuin työllisyys eri aikoina, palkat ja palkkiot suhteessa johonkin ja jatsin ja muusikkojen suhde yhteiskuntaan ja yhteiskunnan suhde jatsmuusikkoihin ja apurahat ja tämmöiset. Mitäs tämmöinen kysymys, Patteri, herättää sinussa? No ensinnäkin niin mä niin kuin totean, että mä en ole koskaan niin kuin jatsmuusikkona ansainnut aika tienannut, vaan se on nimenomaan sanotko pop ja viihde ja tanssimuusikkona. Se on vähän sellainen niin kuin eri asia. Mutta olen mä tietysti havainnut sen, ettei ole kukaan Suomessa ole rikastunut jazzmusiikin soitolla. Niin. Ja se on aika luonnollista, koska laajempi tangokansahan ei ole itse asiassa ymmärtääkseni koskaan kovasti arvostanut jazzia, mutta tämä nyt on aivan yleisesti tunnettua. Niin. Ja kuten me totesimme aikaisemmin, niin popmusiikkihan on vasta nyt myöhempinä aikoina saanut enemmän arvostusta. Niin. No miten sä ajattelet sitä jatsin tulevaisuudesta? Niin, sehän on mielenkiintoinen kysymys. Kai tässä ollaan ehkä vähän samassa pisteessä kuvittelisin kuin niin kuin isotun taiden musiikin osalta, että on tultu niin vaikeisiin kuvioihin, että laajemmat niin kuin kuulijakunnat ei oikein roiku enää perässä tai mukana, niin ilmeisesti niin voisi kuvitella, että jonkinlainen renessanssi nyt tulee ja erotaan kaivaa näitä helmiä vanhoilta päiviltä. Näin mä uskoisin. Tämä on kai aika pitkälle tapahtunut, sanoisinko, bluesin ja Dixielen musiikin osalta ja ilmeisesti swinginkin osalta, mutta sitten sen jälkeen niin alkoi se käydä sitten vähän vieraaksi, että toivon mukaan niin nämä vaiheet tuodaan nyt sitten uudestaan esille, koska meillähän on nyt uusi nuoriso, joka on ymmärtääkin hyvin vastaanottavainen. Joo, kyllä. Joo. Että pitää toivoa, koska siinä on tavattuna rikkaus. Jenkeissähän on Bebopista lähtien. Niin just joo. Mm. Jenkeissähän on nyt tämmöinen neobop kaarti, joka pukeutuu hyvin ja käyttäytyy hyvin ja soittaa tämmöistä bebop imitaatiota, taikka ne on omaksunut sen periaatteet ja tekevät siitä sitten musiikki, että ihan näitä maailman huippuja on tämmöisissä hommissa. Joo. Ja taas nuoret ei kovin paljon bluesia harrastavat kyllä kaikissa muodoissaan. Ja mutta Dixielandkin on aika vanhojen käsissä samoin kuin swing, mutta sitten tämä bebop ja sitä modernimmat suuntaukset, niin ne on, niissä on kyllä havaittavissa nuorison. Ja bebophan on
sitten niin tämän hetken semmoinen niin vedenjakaja, että siitä katsotaan taaksepäin ja siitä katsotaan eteenpäin, mutta sen ympärillä niin kuin nykyinen jats tietysti pyörii. Että esimerkiksi swingia voidaan katsoa niin, että se on musiikkia ennen bebopia. Just niin kuin esimerkiksi täällä Sibelius Akatemiassa katsotaan, ja sitten bebopista lähteneet modernit suuntaukset ja fuusio ja tämmöinen. Että se on nyt niin kuin se napa tällä hetkellä. Ja Suomessahan on ihan kiitettävästi jatsin harrastus lisääntynyt. Ja pitkäkengät käy Porissa ja näyttäytymässä ja jatsaa apurahoja. Et siinä mielessä ollaan aika hyvällä tolalla. Mä nyt olen vähän niin kuin sivusta seurannut. Mutta kun sä puhut onnot kolmannesta, niin mä tarkoitin sitä, että se aika alkaa olla jo niin vaikea tajusta, että mä luulen, että se on sangen suppi joukko, joka siitä saa irti. Joo, eikö se on, sehän on ollut jos mikään niin marginaalimusiikki. Joo, mutta se kuitenkin se aikaansai niin kuin historiallisesti ottaen jatsissa semmoisen uuden murroksen, joka oli verrattavissa täysin bebopin vallankumoukseen swingiin, että olkoon se sitten kuinka pienen joukon harrastus hyvänsä, niin se on kuitenkin elänyt sieltä näihin päiviin, eli 25 vuotta, 30 vuotta. Eli ei sitä voi siis sen marginaalisuuden takia sitä ei voi historiallisesti pitää vähän arvoisena. Ja aika usein tapahtuu niin kuin bebopin kanssakin Suomessa, että siihen mennään mukaan siihen aaltoon, koska se tekee vanhanaikaiseksi niin paljon asioita. Joo. Sitten otetaan siitä se, mikä pystytään, minkä niin kuin pää ja tekniikka sulattaa, ja syntyy semmoista mainstream-musiikkia, joka on taas hiukan modernimpaa kuin se edellinen. Eli nyt kun mä kirjoitin tuon oppimateriaali tuonne Sibelius Akatemian tästä suomalaisen jatsin historiasta, niin oli semmoinen hypoteesi, että bebopista ei ole niin kuin kirjoitettu tarpeeksi Suomessa. Ja sitten kun mä rupesin kyselemään näiltä Viitamäiltä, jotka toi sen silloin niihin orkesterikilpailuihin, ja Sami Ahokkaalta, jonka harrastuspiirissä se oli, ja monia muita, niin ne oli kutakuinkin Otsi Heinonen, ja niin ne oli niin kutakuinkin kaikki sitä mieltä, ettei se tullut tänne koskaan. Että vasta Jukka Perko sitten sai aikaan nyt sitten muutama vuosi sitten semmoisen, tai kymmenkunta vuotta sitten. Eli, ja selitys oli se, että meillä ei ollut teknistä valmiutta. Aivan. Vastaanotettiin se ja sitä kuunneltiin mielellään, mutta sitten kun piti ruveta pistämään ulos, niin sitten ei teemoja pystytty. Niin kuin koko bändi ei pystynyt siihen, ehkä joku solisti Antero Stenberg pystyi, mutta tekniikka petti. Että meillä on sitten tehty tämmöisiä helpotettuja versioita ainakin Suomessa. Mutta se tosiaan, että se uusi tekee vanhanaikaiseksi, niin sillä on oma merkityksensä tässä kehityksessä. Niin, Onot kolmannista, niin mihin suuntaan tuo sitten voi viedä, kun se on niin tavattoman mutkikasta? Mä kiinnitän omalta osaltani huomioon siihen. Mä kuuntelen, sanoisin, suurella mielen kiinnolla ja miksei mieli hyvälläkin sitä. Mutta se on niin vaikea, että se on polyrytmiikka, varsinkin kun on vaikea välillä tietää, että mikä yhteys on rumpalin ja sitten tämän Önnetin kanssa. Joo. Ja että miten pystyy niin kuin pysymään siinä näissä fraseissa mukana, ellei ole kuunnellut todella paljon sitä. Että tässä minusta niin sentään on nyt vähäksi aikaa jonkinlainen päätepiste. Ja ilmeisesti sen takia ne muuttikin. Niin se tavallaan niin kuin, se meni se siitä vielä sitten
pidemmälle, kun syntyi se täysin free-pohjainen musiikki, joka johonka kyllä tämä sitten tämä Kolemankin meni sen jälkeen, että sehän se rupesi varsinkin Figelillä tekemään. No juu, niitä mä oon kuullut. Ihan mahdottomia, mutta meilläkin esimerkiksi joku Edward Vesala, jolla musiikilla se sitten tällä modernilla musiikilla on ollut pitkään Suomen tunnetuin jazzmuusikko maailmalla. Aivan. että kun siihen, ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen asia, että suomalainen jazz rupesi elämään, omaa elämäänsä ja menemään kaupaksi maailmalla heti, kun siihen tuli tätä meidän omaa kulttuuripohjaa, Kalevalaa ja Lapin samaaneja ja seitä kulttuuria, kaikkea tämmöistä, kun ne rupesivat niin kuin säveltämään niitä asioita sillä tavalla, kun miltä suomalainen mytologia kuulostaa. Niin se oli niin paljon jännää, että se meni esimerkiksi saksalaista aivan innoissaan kaikesta semmoisesta. No joo, nyt mitäs tässä on, nyt on sitten, tämä on yksi formulaari, minkä pohjalla on keskusteltu, niin mitä sieltä jäi sanomatta? No mitä nyt, jos minun vetäisi yhteen, niin mun musisointini on ollut erittäin kirjavaa, siis vähän laidasta laitaan, ja sen vuoksi niin on ehkä valitettavasti niinkin käynyt niin, että jatsi on ollut yksi siivu siinä, niin käyttääkseni ruma sana. No mentäisikö vielä pikkusen sinne Vaasaan, kun mä oon haastatellut Erkki Karjalaista ja Seppo Lemposta, joka on nuorempi, ja Erkkikin on, tunsitko sä Erkki Karjalaista? Kyllä. Joo. Ja sitten Harri Aaltosta ja näin, niin ja nyt kun ruvettiin keräämään tähän Maakuntajat CD:lle materiaalit, sieltä löytyi yllättävän hyvää kamaa. Siellä on Roxin Anneli Rong, ja sitten siellä on semmoisen Kimmo Louhelaisen kvartetti, jossa on Arno Vegelius soittaa erittäin hienosti bassoa ja Eki Takala kanssa, vai oliko se jopa Herman rummuus. Sitten siellä on semmoinen Kurt Kuula. Muistat semmoisen kitaristin. Mä ajattelin, että minkälainen kuva sulla on siitä, niin kun, että miten Vaasa on niin kun näin pitkälle päässyt jatsissa? Mistä se johtuu? No, olisikohan selitys sama kuin sun Porin osalta, että kun ollaan siinä länsirannikossa, niin. Matka on lyhyt ja sieltä on ymmärtääkseni otettu vaikutteita. Mitä se on tapahtunut sitten? Onko se radiovälityksellä vai mentiinkö siellä jonnekin Sundsvalliin laivalla ja kuuntelemaan jotain? Miten se sitten tapahtui silloin aikanaan? No en tiedä, siis mä nyt muistelen niitä aikoja, jolloin mä soittelin täällä Helsingissä, niin silloinhan Eikki Lindström ja kumppanit niin kävi aina vähän väliä siis Tukholmassa. No. Ja ehkä johtui siitä, että meillä oli niin sangen vähän täällä tarjontaa ja ulkolaisia solisteja, että ravattiin kaiken aikaa. Ja siinä vaiheessa niin ruotsalaisten jatsihan oli kovalla tasolla. Ja tästä mä nyt päättelisin, että niillä on aikamoinen tradietto, joka ilmeisesti ulottuu tuohon Länsi-Pohjanmaan. Miten se on Länsi-Pohjaan saakka. Ja Vaasasta on kyllä kovin lyhyt matka sieltä yli, että ehkä siellä on käyty ja veljelty. No, kuuntelitko sä silloin nuoruudessa, niin kuuntelitko sä
Vaasassa ollessa radiossa ruotsalaista jatsia? Ei. En mä tiedä. Sehän oli silloin itse asiassa sodan aikana ja näin, ja mä en tiedä kuuluuko edes tämän niin. Mikäs tuolta, onko se Sundsvall siinä vastapäätä vai mikä? Vai se Uumaja. Uumaja. Joo. Joo, kyllähän se, kyllä mun mielestä niissä radioissa oli Uumaja nimenomaan, oli yksi pitkien autojen asema, että se olisi pitänyt puhua. Tämä mua on niin kuin askarruttanut, kun kukaan ei oikein muista, kaikki puhuu aina BBC:stä ja sen kuuntelusta, kello 5 tanssihetkestä ja näin, mutta sitten kun rupeaa kysymään tästä Ruotsin yhteydestä, niin puhutaan kyllä, että niin kuin säkin sanoit, että on hyvät yhteydet ja näin, mutta sitten eihän siellä nyt kuitenkaan niin kuin ihan alvariinsa voitu käydä ehkä kerran vuodessa, eikö niin, per nuppi, joka oli kiinnostunut. Aivan. Ja tuskinpa Uumeossa oli niin hirveän kova tarjonta, esimerkiksi konserttitarjonta, vai mikä muistikuva sulla on? Sitä mä en tiedä, mutta mä olettaisin, että siellä oli kuitenkin. Sen verran. Siis semmoista tarjontaa, jota meillä ei ollut. Just joo. Kyllä se kai sitten niin on. Ja yksikin hyvä konsertti, niin sehän innostaa valtavasti, kun näkee elävänä hyviä muusikoita, että kuulee. Ai, tarkoitat, että joku impulssi tulee jostain, koska levyltä sitten niin kun on aina nulkittu sitten. Joo. Eväät. No saiko siihen aikaan, kun sä olit vielä Vaasassa, siis sodan aikaan, niin saiko siellä mitään tuota jazz-levyjä kaupasta? Mä en muista, mistä tää mainitsemani tyttölapsi oli ne hankkinut, mutta hänellä oli... Niin, sä sanoit, että oli yksi semmoinen rikas tyttö. Nimenomaan, joo. Että kuka oli ne hänelle tuonut ja mistä sitä? Joo. Mitä sä muistat niistä levytyksistä? Onko jäänyt mieleen joku? No mä en kappaleita muista, mutta mä muistan nyt vaan erityisesti, että Asmussenin levy oli useampiakin. Niin. Joo, hetkinen se on siis vuotta? No se on ollut 41-42, jotain tuommoista. Joo, hän ei silloin vielä soittanut, tai kitaristi. Neumannin kanssa kai. En tiedä. Okei, tässähän tätä. Hyvä. Kiitos kauheasti, oli kiva kun tulit, ja jos tosiaan löydät valokuvia ja lehtileikkeitä. Jotain nauhoja ja tämmöistä, niin tuota, arkisto on kaikki ruokainen. Ja mehän ollaan laajentumassa populaarimusiikin keskusarkistoksi. Eli ei pelkästään enää ole kiinnostuneita jatsista vaan. Onko tämä osakeyhtiö? Eikö se ole kannatusyhdistys ry, joo. Just joo. Elikkä tuota, jos olet kiinnostunut tukemisesta, niin mä sen antaa sulle tämmösen jäsen pakkisiirron, että voit ottaa tai jättää. Joo, kiitos kovasti. Kiitos.